Hei ystävät, olen erittäin iloinen nähdessäni teidät kanavallani. Tänään aion näyttää teille helpon ja tehokkaan koko kehon lämmittelyn. Aloitetaan lämmittelyllä lootusasennossa. Istumme mukavasti jalat ristissä ja alamme hitaasti liikuttaa käsiämme, nostaen ne ylös ja venyttäen niitä eteenpäin, tuntien jokaisen lihaksen. Nyt siirrytään polvilämmittelyihin. Polvistu ja aloita hitaat pyörivät liikkeet keholla, lämmittäen selkäsi ja sivujasi lihaksia. Ja lopuksi siirry ylöspäin katsovan koiraan. Makaamme vatsallamme, nostamme kehoamme ylös nojaten käsivarsiimme ja venytämme selkämme tuntien miellyttävän venytyksen. Kiitos, että olit kanssani. Pysy kuulolla saadaksesi lisää harjoituksia ja hyödyllisiä vinkkejä. Nähdään pian!